No niin, terve vaan taas kerran. Ja homman nimi on juomatesti, mikäs muukkaa. Mutta nyt on semmonen juomatyyppi, mitä en ole koskaan aiemmin testannut. Eli Calvados. Ja mulla on nyt tämmönen hommattuna tässä kun Boulard. En tiedä menikö oikein lausunta, mutta tämmönen Boulard Grand Salage Calvados. Joo. Ja Calvadoshan on ihan samantyyppinen juoma kuin Brandy. Mutta tätä ei tehdä rypälleistä, vaan omenoista. Ja siinä on se ero. Ja siinä on se teksti. Ja pitäisi kyllä tässä valotuksessa näkyä ihan hyvästi. Että jos ette näe, niin ootte kyllä aika sokkeita. Joo. Ja sitten aukaistetaan. Ei ole Calvadosia sen takia tullut aiemmin testattua, kun nämä on yleensä aika tyyriitä. Mutta ajattelin nyt kokeilla. Vähän päälle 20 maksaa tämmönen 1,5 litran leka tai pullo. Tämähän on tämmönen lätyskä. Vähän niinku joku krikettimailla tai semmonen. Mikä väliä. Ja aroomilasista tietenkin tämmöiset juomat. Kyllä siinä on ihan selviä viittauksia Brandyyn. Samantyyppistä. Mutta semmonen omenainen tosissaan. Vähän niinku kypsä omenainen, vähän puutynnyrinen. Ja sen sellaista. Mutta nyt maistellaan. Joo. Tämä oli vissiin 40 kyllä. Lämmittää sen mukaisesti. Ja semmonen puumainen, tammitynnyrinen, hedelmäinen, kypsän hedelmäinen. Ennen kaikkea omenaisen hedelmäinen, joo. Kyllä. Ja. Ei tässä oikeastaan Brandyihin ole semmoista suurta eroa muuta kuin se, että se on omenaisempi. Selvästi. Ja näin. Eihän tämä huono ole missään nimessä. Varmasti konjakin ystävät ei syle lassi, jos maistelee tämmöistä vähän erilaista brändiä. Kyllä. Lämmittää, puutynnyriä tulee ja kypsää omenaa. Eipä tästä oikein muuta osaa sanoa. En ole asiantuntija. Sen kummemmin, niin kuin en noissa viskeissäkään. Aina tulee niitä kaiken maailman kommentteja niihin viskiarvosteluihin. Mutta joo, ei siitä sen enempää. Annetaanpa tälle Boulard Grand Salagelle. Annetaan semmonen arvosana kuin maksimissaan. Ei kun siis, mitä minä hyvisen. Siis 7+/10 piti sanoa. Että silleen. Juu.